TPS-kippari Jarkko Hurmetto liigakapi alkulohkovaihe. Saatiin paketti aika mukavissa merkeissä. Inter kaatu 5-1. Joo. Nyt jälkeenpäin kun ajattelee, niin harmittaa vielä, että saa sen yhden tehty. Että 5-0 olisi ollut kyllä paljon komiampi, mutta ihan hyvä tapa kyllä päättää tuo vaihe tuosta turnamentista ja jatkaa nyt eteenpäin. Koko saldo, ei yhtään tappiota, 4 voittoa, 2 tasuria, muissakin harjoituspeleissä niin tullut vaan voittoa tai tasapeleitä. Joukko aika hyvässä kuosissa. On joo, meillä on kuitenkin pysynyt viime vuodesta aika hyvin palikat tässä kasassa, että ollaan päästy tavallaan vähän uutta asiaa vanahan päälle laittaa, että ei ole kokonaan tarvinnut ihan niin kuin ABC:stä aloittaa tätä hommaa, että siinä mielessä no toisaalta pitääkin olla jo ihan hyvässä kuosissa, että pari uutta pelaajaa tullut, jotka nekin on kyllä tavalla tai toisella vanhoja pelaajia jo tässä, niin tietää tavat tällä, niin hyvin on lähtenyt kyllä käyntiin. Niin, pelit jatkuu lauantaina, niin vastaan tulee Jaro Pietarsaaresta. Onko sulla mitään käsitystä, millaisen nipu se Aleksi Eremenko tänne Turkuun tuo? Ei tarkempaa ole, mutta niin kuin viime vuodet on osoittanut ja ylipäätänsä varmaan mun ura-aikana kyllä aina, niin niillä on ollut helekkarin vaikea joukkue pelata niitä vasta, että kuitenkin vähän semmoinen venäläistyyppinen pelityyli, että pallo liikkuu, miehet liikkuu ja mukava peli katsoa, mutta tuloksiahan ne ei ole hirveän hyvin saanut viime vuosina, että kyllä meidän pitäisi pystyä rutistamaan siitä se voitto. Mites henkilökohtaisesti, niin sä oot tietenkin joukkueen mukana ollut, mutta sulla on vähän ylimääräistä suolaa tullut tässä alkuvuodesta, sä oot päässyt maajoukkueen mukaan. No joo, olen mä sillä kiertänyt, mutta en ole hirveänä pelannut. Että pikkuhiljaa, jos saisi isompaa roolia, niin olisi tietenkin hieno. Ei muuta kuin onnea tuohon lauantaan Jaro-matsiin ja oikein paljon kiitoksia, Jäkkä. Kiitoksia. TPS-valmentaja Jussi Nuorella, tuo liigakapin alkulohkovaihe on takana. Saldo 4 voittoa, 2 tasapeliä, ihan muhkea komea saldo. Vähän yhteenvetoa tuosta alkulohkotaipaleesta. No ei, peli saatiin hyvin huomioon ja varsinkin puolustuspelaaminen niin kuin tosi hyvää, että niin kuin tähän vuoden aikaan nähden niin tilanne näyttää niin kuin tosi hyvältä siihen, miten joukkue toimii yhtenäisesti ja semmoista niin kuin isoa korjattavaa ei tällä hetkellä ole. Ja samoin niin kuin hyökkäyspään saatu hyvin tehoja ja oikeat jätkät löytänyt sen niin kuin maalivire, että niiden kenen kuuluu tehdä tehoja, niin sieltä tulee niitä tehoja. Ja sitten niinku koko joukkueen puolustaminen niin on niinku hyvällä mallilla tällä hetkellä, että hyvät näyttää. Mitäs meidän uudet miehet, Wayne Brown, Duarte Tammilehto tosi nyt loukkaantuna hetken aikaa pois, Joonas Tursas päässyt joukkueeseen sisään? Joo, no Wayne pikkuhiljaa alkanut ottaa sitä roolia ja omalla persoonallaan tietysti tullut niinku sillä iso askelin niin suoraan joukkueeseen ja aluksi tietysti huomasi, että vähän eri tilanteessa oli, että oli niin kuin syksyllä pelannut paljon sit breikkiä ja vähän aikaa otti siihen, että pääsee niin kuin oikeasti siihen rytmiin, mutta selkeästi niin kuin jo oikeastaan aikaisista peleistä lähtien niin tullut siihen niin kuin ottaa sitä omaa roolia. Koko ajan tietysti tiedetään, että saadaan enempi ja enempi. Duarte, totta kai niin kuin harmittava loukkaantuminen tuohon, että nyt on ollut vähän sivussa, että se tietysti niin kuin vähän viivästyttää sitä niin kuin itsensä sisäajamista joukkueeseen, että nyt joutuu tekemään itsekseen hommia tuossa noin. Tursas tullut tosi hyvin sisään. Siinä vaiheessa, kun sai saumansa, käyttänyt aika hyvin, pelannut semmoista elettömän varmaa, hoitanut sen vasemman laidan puolustamisen tosi hyvin ja oikeastaan tehnyt sen, mitä ollaan odotettu, että tekisi. Ja tällä hetkellä niin kuin vahvas rooli siinä. Jussi, liiga petenee. Lauantaina saapuu tänne Turkuun tuohon Kupittaa Viitoselle niin vieraaksi Jaro Pietarsaaresta. Varmaankin Jaron otteita on nyt ainakin jonkun verran vakoiltu. No itse asiassa tosi vähän. Tässä yritetty kaivaa vähän tietoa, että aika vähäinen tieto tällä hetkellä, että oikeastaan kuvamateriaali ei näistä peleistä Jarolta ole ollenkaan mitään olla saatu. Et siinä mielessä sellainen niin kuin hankala tilanne lähteä peliin, että ei oikein tiedetä muuta kuin se, että siellä on ongelmia, mikä toisaalta taas on niin kuin positiivinen juttu. Mutta lähtökohta tietysti peli se, että Jaro on ollut just Kuopiossa, nopeasti muutama päivä joutuu matkustaa tänne. Jo Kuopiossa
tosi vähän pelaajia mukana, että joutui pelaamaan viimeisen 10 minuuttia vajalla. Et tiedetään, että siellä on loukkaantumisia, siellä on vähän pelaajia. Plus, että sit niitä, ketä on pelannut, niitäkin on keskenkuntoisia pelaajia. Et lähtökohtaisesti, että 90 minuuttia, kun me pannaan ralli päälle, niin ei ne pysy perässä. Kuulostaa hyvältä. Oikein paljon kiitoksia, Jussi. No niin, kiitos. Hyvä.